ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi. Niille, jotka uskovat hänen nimensä. Alkukielessä sanotaan tässä voiman ja oikeuden. Ja vielä kolmas, mitä voitaisiin alkukielestä kääntää, saada omistaa. Pelastus. Siinä on 3 tekijää. Voima, oikeus ja saada omistaa koko pelastus. Se lunastus ja täydellinen yhteys Jumalan kanssa on valtava asia. Sinä, ystävä, joka olet epätäydellinen, Jeesus Kristus on täydellisesti pelastanut sinut. On valtava asia tietää, että me olemme täydellisesti pelastettuja epätäydellisinä ihmisenä, vajavaisina, heikkona, puutteen alaisina joskus ja joskus tuskaa ahdistusta tuntien. Täydellinen voitto Golgatalla, eikö niin? Täydellinen vapaus Jeesuksessa Kristuksessa. Ja hän antoi voiman. Nyt ei ole kysymys pelkästään teoriasta, että voidaan ajatella näin, että mulla on oikeus ja olla oikeus tulematta. On oikeus mennä ja tulla. Ei. Tässä on kysymys enemmästä. Omistaa koko pelastus, omistaa koko Kristuksen sovitustyö omalle kohdalle ja kokea pyhän hengen voiman.